Vereen imeytyneen kofeiinin määrä puolittuu noin 5 tunnissa. Yhdessä 1,5 litran pullossa kolajuomaa on 195 milligrammaa kofeiinia. Kofeiini imeytyy nopeasti vereen ja maksimivaikutus on nähtävissä noin 1,5 tunnin kuluttua. Oletetaan, että 1,5 tunnin kuluttua koko 195 milligrammaa kofeiinia on veressä. Kuinka paljon kofeiinia on veressä 10 tunnin kuluttua maksimivaikutuksesta? Kofeiinin puolittumista kuvaava eksponentiaalinen malli on tässä. Siellä T on aika, 195 on se lähtötilanne, 0,5 tarkoittaa puolittumista. Eksponenttina nähdään täällä nyt T jaettuna 5. Nyt jos aika T olisi 5 tuntia, eksponentiksi tulisi 1, eli tulee 1 puolittuminen. Nyt koska meillä T on 10, niin haetaan funktion arvo kohdassa 10. Saadaan 195 kertaa 0,5 potenssiin 10 per 5 on 195 kertaa 0,5 potenssiin 2. Eli puolittumisia tapahtuu 2 kappaletta. Ja tämä on 48,75. Eli 10 tunnin kuluttua veressä on 48,75 milligrammaa kofeiinia. Kuinka monen tunnin kuluttua elimistössä on alle 10 milligrammaa kofeiinia? Eli nyt pitäisi ratkaista T siten, että 195 kertaa 0,5 potenssiin T per 5 on pienempää kuin 10. Lähdetään ratkaisemaan. Jaetaan ensin 195, saadaan 0,5 potenssiin T per 5 pienempää kuin 10 per 1,95. Otetaan puolittain logaritmi. Logaritmi 0,5 potenssiin T per 5 pienempää kuin logaritmi 10 per 1,95. Ja nyt saadaan tiputtaa toi eksponentti T per 5 tuolta alas. Ja tämän jälkeen jaetaan logaritmi 0,5. Logaritmi 0,5 on negatiivinen, joten epäyhtälön merkki kääntyy. Logaritmi 10 per 1,95 jaettuna logaritmi 0,5. Ja sitten kerrotaan 5. Saadaan, että T pitää olla suurempaa kuin noin 21,4. Eli kofeiinin määrä elimistössä on alle 10 milligrammaa, kun on kulunut noin 21,5 tuntia.